Jetsulle 2016. Tämä täti tuli teitä opettaa tekstiä ovelaa. Minä saan sulkea mikrofonissa. Tuli suora kadulta, Jetsu kuulu satua. On varmaan vaikea asua samaistua. Tapana jokaisen muuhun rakastua. Oliko itse rakas, ole vai paras? Tuo muija räpi takas. Seiso takana ja palaa lavalla. Kuumuuden vuoksi ole odotettu luotsi, joka ohjaa meikä johtaa. Ämmiä pohjaan, ei tunne mitä vihollisi kohtaan. Nyt tuli tänne omani ottaa ja lähinnä teitä varoittaa. Sanasankari, sun rahas paikkas varasti. Tassikadun alasti ja varmasti raipallansa nöyryttää. Mä tiedän kilpasiskoi pyörryttää. Kuka on tuo nainen? Kysymys huulilla jokaisen tuntemattoman ja omaisen. Tekee mitä lystää ilman teitä ja teidän päihteitä. Kuka on tuo nainen? Kysymys huulilla jokaisen tuntemattoman ja omaisen. Tekee mitä lystää ilman teitä ja teidän päihteitä. Suora maan alta terkkuja manalasta. Kiva tavata fani jonossa samoja naamoja, joilla oli tapana sanoa katosikin hetkeksi pois ringistä, kunnes kuuli Sabotage biisi. Tämäkö muija räppi taas päätin pelastaa tahdon. Aloin taas kriivaa, vaihdan musiikkiin hiivasta viivasta. Kokeilen tehdä jotain viisasta. Puhut Lindasta, puhut tulevaisuudesta. Legenda suuresta. Jokaisen huulella tapana kuumeta, en joka horoa alasuudella. Rauhassa voitte peräni huudella. Mitkä näkymät naisräppi tulevaisuudella? No hyvä veli, kuulepa, mä toin jotain mitä kannattaisi kuunnella. Kuka on tuo nainen? Kysymys huulilla jokaisen tuntemattoman ja omaisen. Tekee mitä lystää ilman teitä ja teidän päihteitä. Kuka on tuo nainen? Kysymys huulilla jokaisen tuntemattoman ja omaisen. Tekee mitä lystää ilman teitä ja teidän päihteitä. Ha, ha, ha. Jetsulle 2016. Ja vielä mennään. Kuka on tuo nainen? Kysymys huulilla jokaisen tuntemattoman ja omaisen. Tekee mitä lystää ilman teitä ja teidän päihteitä. Kuka on tuo nainen? Kysymys huulilla jokaisen tuntemattoman ja omaisen. Tekee mitä lystää.